Tervetuloa puhana podcastiin ja tänään puhutaan miehistä, väestönkehityksestä, maahanmuutosta, ehkä eläkkeistä. Katsotaan vähän, mihin päästään. Me ollaan saatu tänne vieraaksi Risto Murto, Varman toimitusjohtaja. Tervetuloa. Kiitos. Ja mun nimi on Leevi ja tämä ohjelma on tuttu tapaa YouTubessa ja sitten podcast-alustoilla kuunneltavissa. Äh, mites Risto Varmal muuten nyt menee? Mä, meillä on tehty tuosta eläkejärjestelmästä jo varmaan joku kolme vuotta sitten niin kuin jakso ja mä muistan silloin, äh, mikä mulle itselle tuli siitä kuva, oli just näistä tota, eläkeyhtiöistä silloin tota, vieraat. Niin, että oli ihan itse asiassa hyvässä jamassa niin kuin Suomen eläkejärjestelmä, vaikka sitten taas julkisuudessa on ajoittain tosi paljon niin kuin myös kritiikkiä huolta. Niin miten jos tähän alkuun, niin miten meidän niin tämä eläkejärjestelmä ja varma ja muu, niin miten, mikä sen tilanne on tällä hetkellä? Mehän eletään jälleen tämmöisessä kriisiympäristössä, Näitä kriisejä on nyt ollut liiankin tiheää, mutta nyt on energiakriisiä, sotaa, inflaatiota. Siihen nähden voidaan hyvin. Eli tämä kriisi, tämä vuosi on koetellut vähemmän tuota, varmaa kuin esimerkiksi koronakriisi silloin 2020 alussa, tai silloin kun tuota meni nurin. Ja isossa kuvassa eläkevarallisuutta ja valmistautumista tuleviin eläkkeisiin on itse asiassa varsin kohtalaisen hyvin juuri nyt. Joo, onks tota, tai mikä se kuva on, koska tosiaan niin kuin ja tietyiltä taholta myös ehkä yksityisen finanssimaailman taholta, jolla tietysti voi olla omat motiivinsa myös niin tämä kansankapitalismi ja muu, ja sitten niin kuin ehkä rumutetaan sitä, että meidän eläkejärjestelmä ei kestä, joten sijoittakaa itse. Niin mikä, mikä se niin kuin todellinen tilanne on? tässä eläkejärjestelmän kestävyydessä tällä hetkellä? No meillä paremmat laskelmat kolmen vuoden välein tekee meidän yhteinen instituutio eli ETK. Ja he tekevät aika lailla huolellista työtä. Ja heidän tuoreen arvionsa on nyt tältä syksyltä. Ja sen mukaan eläkejärjestelmä olisi itse asiassa aikaisempiin laskelmiin verrattuna varsin hyvässä kunnossa. Ja sitä tilannetta on parantanut kaksi asiaa. Yksi on, että tähän jos katsotaan leikkauspisteenä vuoden alkua, niin sijoitukset on tuottanut hyvin. Itse asiassa finanssikriisin jälkeen meillä on ollut poikkeuksellisen hyvät tuotot sijoituksissa. Ja toinen asia on ollut, että eläkkeelle keskimääräinen eläkkeelle siirtymisen ikä on noussut koko ajan. Ja verrattuna siihen, mitä edellisessä eläkeuudistus ajateltiin, niin ollaan ikään kuin etumatkalla – Miinusasia sitten pitkässä juoksussa on, että syntyvyys on tullut alaspäin ja se vaikuttaa sitten tämmöisen niin eläkejärjestelmän näkökulmasta 20-30 vuoden päästä. Mutta summa summarum, niin tällä hetkellä ollaan itse asiassa koht, varsin hyvässä kunnossa. Se, missä ne haasteet on konkreettisia, on tuolla yrittäjän eläkevakuutuksen puolella. Keskimääräinen eläketurva yrittäjälle on selvästi heikompi kuin palkansaajalla. Siinähän on itse asiassa ollut nyt tämä lakiuudistus Onko Kyllä. se muuten nyt mennyt läpi jo? No se on mennyt lävitse ja hyvä on niin kuin varman näkökulmasta ja meidän, meidän kollegayhtiöiden näkökulmasta hyvä, että se meni lävitse. Se tuo, tuo sel, tiettyä selkeyttä, mutta isossa kuvassa ne uudistustarpeet on todellisuudessa isompia. Tyypillinen eläketurva vaikkapa yksi mikro yrittäjälle, mikroyrittäjälle ei ole kovin hyvä ja, ja siinä meillä on yhteinen ongelma. Kyllä ja Tästä päästään just sitten tähän väestön kehitykseen ja se, että no, suuret ikäluokat on nyt jäämässä eläkkeelle, ehkä jäänyt jo osa ja sitten niin kuin meillä syntyy koko ajan vähemmän ja vähemmän ihmisiä Suomessa. Eli toisin sanoen meidän väestöpyramidia on niin semmoinen, että se kapenee alaspäin, mikä kaiketi on tämmöisen niin kuin tyypillistä hyvin hyvinvoiville vauraille maille, mutta sitten taas just pitkällä aikavälillä siitä tulee ongelmia. Niin mit, miten näkisit, että mitkä... Mitä niinku haasteita tämä aiheuttaa sitten? No me, meillä on tällä hetkellä sellainen, että meidän väestörakenteemme muistuttaa Välimeren maiden väestörakennetta siinä mielessä, että meidän nyky, nyt syntyvät ikä, ikäluokat on selvästi pienempiä kuin menneet. Ja työn väestön määrä on itse asiassa ollut laskussa vähän pidemmän aikaa. Ö, mutta sitten sama me halutaan olla pohjoismainen hyvinvointivaltio. Ja kun mä katson Ruotsia, Tanskaa, Norjaa, niin siellä väestö kasvaa paremmin kuin meillä. Niin erot yhtenä vuotena ei ole suuria, mutta ne on tarpeeksi suuria, että sitten kun mennään 10-20 vuotta eteenpäin, niin se talouden kasvupotentiaali ja sitä kautta verojen maksupotentiaali on rakenteellisesti meidän naapurimaissa, näitä naapurimaissa selvästi korkeampi kuin meillä. Eli meillä on ongelma kasvun kautta ja verotulojen kautta pidemmällä juoksussa tässä meidän väestörakenteeseen liittyen. Ja toinen ongelma on, että joka me nähdään sitten, nähtiin tässä viimeisen 12-18 kuukauden aikana on, että meillähän oli viime vuosi hyvän kasvun aikaa, mutta se kasvu leikkasi kiinni ja se leikkasi kiinni, että meille tuli työvoimapula. Se kertoo, että tämmöisellä väestörakenteella meillä on tosi vaikeita kasvaa tämmöistä kolmen prosentin vauhtia – mitä me joskus aikaisemmin kasvettiin. Ja jos me kasvattaisiin sitä 3 prosentin vauhtia, niin meillä ei olisi näitä velkaongelmia hyvinvointivaltioongelmia ongelmia samalla tavalla kuin meillä nyt tänä päivänä on. Niin mikä, onko tällä hetkellä tilanne siis se, että meillä työvoima, niin väheneekö se, pysyykö se ennallaan kasvavaksi? Mikä sen äh, ty määrä, työvoiman määrä, niin pikkuhiljaa laskee. Se isoin vaikutus tuli jo silloin, kun suuret ikäluokat jäivät eläkkeelle. Suuret ikäluokat ovat tänä päivänä eläkkeellä, mutta se lasku jatkuu. Väestö ei vielä pienene, mutta väestön kasvu on vuosittain maahanmuuton varassa. Eli ilman maahanmuuttoa meidän myös sitten kuolisi enemmän ihmisiä kuin meillä syntyisi. Tai meillä kuolee enemmän ihmisiä kuin meillä syntyy, mutta se erotuksen vielä täyttää maahanmuutto. Joo, eli tuosta to, ainakin... Niin kuin loogisesti ajateltuna, että jos työvoiman määrä pienenee ja sitten meidän pitäisi tavoitella jotain tämmöistä 3% prosentin talouskasvua, niin sehän asettaa silloin tosi kovat vaatimukset niin kuin tuottavuuden nousulle. Kyllä. Ja kun maailmalta ei oikein löydy semmoisia esimerkkejä, että sitä, tämmöisessä tilanteessa sillä tuottavuuden voimakkaalla kasvulla olisi ikään kuin korvattu se väestön pieneneminen, pikemminkin päinvastoin, että tyypillisesti yhteiskunnassa väestönkasvu ja vähän tuottavuuden kasvusyistä tai toisesta tuntuvat menevän tota, yhtä, yhtä jalkaa, niin tuota, meillä on tässä ongelma. Ja eläkejärjestelmällä se on haaste, mutta eläkejärjestelmä on kuitenkin kohtalaisen hyvin valmistautunut siihen. Että siellä on, tämä väestörakenteen muutos ei ole mikään yllätys, sitä on vuosikymmenten aikana tuota, valmistauduttu. Mutta se akuutti ongelma meillä kyllä nyt on sitten. Öö, valtion taloudessa ja siitä, kuka tekee hyvinvointivaltiossa työtä. Miten eläkejärjestelmässä on valmistauduttu siihen? No meillä on kaksi asiaa, että meillä on rahastoitu varoja, ja, ja, nyt nämä rahastoidut varat, eli eläkevarat, ei ole, niitä ei ole täydellisen paljon, mutta niillä on kuitenkin sen verran paljon, että esimerkiksi tuotto, tuotoilla on merkitystä. Me vähän puskoroidaan sitä. Ja sitten aina noin kymmenen vuoden välein myös on tehty eläkeuudistuksia, Yksi esimerkki on sitä, että eläkeikä on noussut tai muita asioita on tapahtunut. Eli siinä on tehty tämmöistä huol huoltotoimenpiteitä säännöllisesti. Ei suomalainen eläkejärjestelmä, mikä täydellinen on, mutta se on paremmassa kunnossa kuin valtiontalous. Aivan, aivan. No mikä on semmoinen riski tällä hetkellä, jos nyt vielä käy tavallaan loppuun tämä tilan, niin mitkä on semmoisia, että jos näin tapahtuu, niin itse asiassa me ollaan kusessa eläkejärjestelmän suhteen. Että, että vaikka se nyt kuvailet, että se tilanne on ihan hyvä, niin sitten on tietenkin hyvä tiedostaa, että milloin se ei sitten enää olisi hyvä. Niin jos... no, yksi esimerkki oli sitten, jos meillä tulisi jostain 10-20 vuoden periodi, että nämä eläkevarat tuottaisiin heikosti, erityisen heikosti. Nyt meillä on itse asiassa 10 vuoden periodi, on tuottanut erityisen paljon, niin se aiheuttaisi paineita tuota, laskelmaan. Jos meidän tuota, ää, ihmisten työkyky menee, me tehdään vähemmän töitä, ne näkyy. Jos meillä syntyvyys tulee voimakkaasti uudelleen alas, niin se on haaste. Sitten pitäisi pitkällä aikavälillä. Joo, mikä sitten just nostit tuonne, että meillä on Tanska ja Ruotsiin nähden on just pieni ero tullut siinä tota väestön kehityksessä. Niin Onko näitä syitä sitten analysoitu? Tai mikä sun oma arvio on, että miksi? Sitten Tanskassa ja Ruotsissa on kuitenkin vähän parempaa tämä väestön kehitys ja niin kuin syntyvyys kuin Suomessa. No sillä on kaksi isoa asiaa. Yksi on tuota syntyvyys ja toinen maahanmuutto. Ja, ja syntyvyyden osalta niin Suomessa syntyvyys on alasempi kuin vaikkapa Ruotsissa. Se on kaksi asiaa, joka on pienentänyt syntyvyyttä. Ja yksi on sitä, että keskimääräinen ensisynnyttäjä ikä nousee koko ajan. Ja me ollaan kaukana siitä yhteiskunnasta, jolloin 20-24-vuotiaat meni pitkäaikaisen parisuhteeseen, yleensä avioliittoon ja tekee ensimmäiset lapset. Nyt meillä on tilanteessa, jossa ensisynnyttäjiä ikä on keskimäärin vähän yli 20, noin 29 vuotta. Ja avioliitossa, avioliitot, ensimmäiset avioliitot tehdään vielä myöhäisemmin. Ensimmäisen lapsen synnytys ja avioliitot on ikään kuin myös, myös tilastollisesti tunne. Ja tämä nousee tämä keskimääräisen ensisynnyttäjän ikä. Meillä jää ikään kuin pienempi aika, lyhyempi aika tehdä lapsia. Mutta tässä asiassa me ei erakaannuta muista meidän tyyppisistä valtioista. Se on melkein täsmälleen sama tilanne muissakin Pohjoismaissa ja monessa Länsi-Euroopan maissa. Tässä ajassa tehdään lapset myöhemmin, kuin on totuttu. Ja, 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 se ikä edelleen nousee. Se, missä Suomi erkaantuu, on, että meillä ei syystä tai toisista – niin meillä lapsettomien määrä on korkeampi. Ja, ja, ja sitä lastensaannissa on var tullut myös luokka- ja koulutuskysymys. Suomalaisessa yhteiskunnassa voi tuota yhdistää koulutuksen lapset ja työurat hyvin. Mutta käänteisesti, jos ei sulla ole koulutusta ja työuraa, niin sulla ei myöskään lapsia. Ja erityisen selkeästi se näkyy miehillä. eli, eli miehillä – Tuota, jos et peruskoulun valaan koulutuksesi, niin sulla tyypillisesti ei ole parisuhteita, pitkäkäisiä parisuhteita, sulla, on vähemmän lapsia. Ja taas sitten, kun sulla on keskiasteen koulutus tai saat sitten korkeakoulututkinto, niin sä saat enemmän lapsia. Eli lapsettomuudessa me erkaannumme negatiivisesti ja se koskee erityisesti miehiä, mutta myös naisia. Ja sitten toinen asia on maahanmuutto, mutta se on ehkä semmoinen laaja teema, josta voidaan kohta puhua Joo, te, me tehtiin tuon Anna Rotkirhin kanssa, joka on Väestöliitolla tai tutkimusprofessori Tittelillä, jos muistan oikein, niin vähän tästä samoista teemoista myös jaksoja ja siinä just nousi toi, että miehet, tai miehillä tosi vahvasti niin kun, ää, korreloi se niin kun just koulutus ja niin varallisuustasokin, niin, onko tosta muuten sulla tietoa, että onko se niin kun, jos historian saatossa, onko se jossakin vaiheessa lähtenyt erkaantumaan vai onko mennyt niinku pidemmältä aikaväliltä sellaista tilastotietoa, että niinku jo, joskus aiemmin olisi ollut toisin ja nyt on tämä on joku uusi ilmiö? Eh, jos mä katson tilastoja, niin se, että varsinkin na tulee mieleen esimerkiksi naisten tilastot, niin kyllä se kohtalaisen tuore ilmiö on niin tässä modernissa historiassa, että, että lapsettomien Lapsettomuus menee ennen kaikkea, ja niille niillä ei ole koulutusta. Mutta sitten tässä oikein pitkässä historiassa niin on esimerkkejä, ja mä kirjoitin juuri näistä asioista kirjan puuttuvat puoli miljoonaa, jossa käytiin yhtä esimerkkiä esime, esimerkkinä. Ennen vanhaa, jolloin oltiin maaseutuyhteiskunnassa, niin saattoi olla niin, että sä pystyt, sä pystyt perustamaan perhe ja saamaan lapsia, vasta kun sulla oli taloudelliset edellytykset siihen jolloin se tarkoitti sitä, että jos oli talollinen, niin se pystyy tekemään sen ensin avioliiton ja lapset siinä 20 jotain. Mutta jos oli talo, ilman taloutta taloton, niin saattoi mennä niin, että se oli vasta kolmikymppisenä. Me ollaan ikään kuin sinne 1700-luvun Suomeen palattu tässä asiassa. Sitten kun palkkatyö yleistyi, niin nekin, jotka ei ole, eivät olleet ikään kuin talollisia, niin pystyivät alkamaan menemään avioliittoja ja tekemään tuota perheitä, kun talolliset edellytykset tuli mahdolliseksi palkkatyön kautta, niin se ikään kuin se ero pieneni. Et, lyhyessä historiassa kyllä olla uudessa tilanteessa, mutta häivähdys sitten semmoista vanhaa maatalousyhteiskuntaa tässä suomalaisessa hyvinvointivaltiossa tällä hetkellä on. Alla, alla olevissa syissä jotain samaa, jotain erilaista. Niin ja toi on nimenomaan siis, puhutaan just se miehen taloudellinen tilanne, eikö se ole se niin kuin vahvempi Ky- kuin sitten naisilla? Kyllä. Ja, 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 tämä oli varmaan siinä historiassa juuri, koska miehen odotettiin vahvemmin elättävän myös tuota, perettään. Nykypäivänä se tilanne on niin kuin kompleksisempi, koska nyt, nyt, tuota, varsinkin jos jää koulutus väliin, niin sulla on semmoinen yleinen tilanne, että miten pääset elämästä kiinni. Että sulla ei ole pitkäaikaisia parisuhteita, joka tarkoittaa, että on aika vaikea tehdä että sitten niin kuin, ää, lapsia. Ää, sulla voi olla vaikeuksia saada pitkäaikaisia uria, työ, työuria ja niin edelleen. Ää, mä oon itse tämän sillä tavalla, että tällä hetkellä suomalainen hyvinvointivaltio aika kylmästi tiputtaa nuoria meihin ja kerkästä pois. Joo, kyllähän se on ja siinä helposti tulee semmoinen vähän niin kuin kierre myös, että sitten niin kuin jos yksi asia ikään kuin lähtee menemään huonosti, niin sitten helposti muillakin osa-alueilla se näkyy. Ja jos, jos niin nyt itse mietin, niin Suome, Suomessa niin sanotaan 18-30-vuotiaat miehet, niin kyllähän, tai sinne on aika vähän oikeastaan semmoisia tukiverkkoja. se on hyvin, ja myös niin itse kun kuulun kyseiseen ikäryhmään, niin se on hy hyvin paljon siitä kyllä, että sun pitää niin itse, sä niin itse vastuussa ja, niin sun pitää itse myös löytää ne tavat ja ikään kuin edetä siinä elämässä. Ja mä en sano, että se olisi huono asia. Että totta kai se, niin kun, se on myös tärkeää, että itse otetaan vastuuta ja niin kuin, ikään kuin kasvetaan aikuiseksi sieltä niin kuin, no. niin kuin, niin tota, ja muusta. Mutta että kyllä se on, se on semmoinen, niin kun, että sinne varmaan jotakin ratkaisuja ja ehkä niin kuin jotakin, mitä voitaisiin Suomessa tehdä paremmin. Ja mä en välttämättä tarkoita, että sen pitäisi olla mitään, että valtio tulee tekemään, vaan se niin kuin ihan niin kuin muutkin toimijat, niin Joo, ja kysymys on sitten koululaitoksesta. Mä puhun koululaitoksesta, koska se on kuitenkin sellainen, jota pystyy ikään kuin politiikalla ohjaamaan. Se on paljon vaikeampaa ohjata siellä niin kuin kotona, että mitä sosiaalista pääomaa siellä kotona antaa. Mutta koululaitos ei ole kyllä semmoisen 17-vuotiaan nuoren miehen ehdoilla rakennettu nyt. Ja, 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 ammattikoulutuksen leikkaukset on kovia. En ole ekspertti, mutta tämmöinen 17-vuotias mies, nuori mies ja itseohjautuvuus – ammattikoulutuksessa, niin se kuulostaa kyllä niin kuin erikoiselta vähän Ja sitten vaikka oppisopimusasiat. Eli että sä pääsisi siihen niin kuin arjen ammattiin kiinni mahdollisimman nopeasti. Koulutus, joka ei tipauttaisi ihmisiä, joka antaisi niin tuota, mahdollisuuden mennä työelämään. Koska nyt tässä on sitten tietenkin se moniongelmallisuus näkyy, että sitten päihdeongelmat, yleensä elämänhallinta, että seitsemältä töissä vai et. Ja niin poispäin, että se, se, niin kun katsoo sitä niin tilastojen mukaan, niin se syrjäytymisen vyyhti on kyllä ää, aika pahan näköinen tällä hetkellä. Ää, mutta ei unohda, että tietenkään nuoria naisia, kanssa, sielläkin on sitten omat haasteensa tällä hetkellä. Ja jos miettii koulutusta, niin kyllähän siis miehet just esimerkiksi asevelvollisuuden takia, nehän ikään kuin tulee sitten vuoden perässä naisiin. Niin kuin tässä, ää, kun mennään korkeakouluun ja just jos näissä tutkimuksissa niin tutkimuksissakin on havaittu se vahva korrelaatio sillä, että onko se korkeakoulutettu vai niin kun ei ole sit korkeakoulututkintoa, niin se on varmaan myös yksi tekijä, että nykyään naiset niin ikään kuin on myös niin nuorempana saa sen ko ko koulutuksen ja sit miehet vähän niin tulee, tulee niin perässä ja varmaan yksi osatekijä voi olla myös tuo, niin että siinä on se asevelvollisuus esimerkiksi, mikä sitten hidastaa. Joo, siinä ehkä se, joskus on mietitty, että pitäisikö se asevelvollisuus niin integroida koulujärjestelmään niin kuin selkeämmin, että se pitäisikö olla niin, että kun sä saat koulutuspaikan, niin sitten integroidaan asevelvollisuus siihen. Eikä nyt niin, että se integrointivastuu tulee täysin se yksilövaltalle ja kukaan ei laske sitä marginaalikustannusta, mitä hukkaheirrytystä ikään kuin välivuosista ja tämmöisistä tulee nuorelle miehille. Jep. Sitten yksi, yksi teema on kanssa tietenkin tämä kaupungit versus maaseutu. Et sitä, sitä niin kuin puhutaan paljon, että kaupungit on naisvaltaisempia ja sitten vähän niin kuin taajamat on sitten niin kuin siellä on paljon näitä miehiä. Niin onko tämä sun tutkimusten tai niin kuin havaintojen perusteella vielä niin kuin edelleen semmoinen legitiiminen haaste, mikä meillä on ehkä Suomessa? No se kyllä tota, se äh, lapsettomuus on enemmän, jos jotain niin tuota, kaupunkilaispoikien ongelma. Okei. Okay. Mielenkiintoista, Joo. nimenomaan noin päin. Joo, Et se ei ole nyt sitten niin kuin tavallaan se mielikuva syrjentyneistä nuorista miehistä maaseudulla välttämättä se oikea tilastollinen havainto. Ö, tietenkin sitten ikäluokista vähän riippuu, että tietenkin sitten jos olet pienellä ö, ö, tota, kaupunkikeskuksessa, jossa ei korkeakoulu sulut, ö, korkeakouluja, niin tietenkin se tietty aineessa sieltä lähtee ei välttämättä palaa, että siellä tulee tämän tyyppisiä asioita, mutta e, e, kyllä tämä nyt musta vähän niin kuin, kun mä katson tilastoja, niin tämä on kaupunkien nuorten miesten haaste, eikä liimallisesti maa, tuota, no, poikien ongelma. Mut ken, mä rupesin miettiä, että kenen kanssa sitten ne kaupungissa ovat naiset tekevät ne lapset, jos ei niiden kaupungissa suvien miesten kanssa, että et on, on, onko tuohon niinku löydetty mitään, koska tuossahan tulee, niinku, että palapelin pala palikat ei osu yhteen. Joo, mutta siinä on ehkä sitten sillä tavalla myös, että tota, miesten syntyvyys on haalaisempi kuin naisten syntyvyys, suku, joka pikkusen antaa sitä viestiä siitä, että sitten tuota, lapset kasautuu tietylle miehille, jolla voi olla sitten useampikin parisuuden. Mä en tiedä, kuinka voimakas tämä niin kuin efekti nyt loppujen lopuksi on, mutta tämmöistä sieltä tilastusta tulee vastaan. Niin, no toihan se tietysti selittäisi. Ja sitten kun miehet pystyy niin kuin hyvinkin, tai paljon vanhemmaksi lisääntyy kuin mitä naiset keskimäärin, niin sitten siellä on niin kuin mahdollisuutta tuommoiselle. Joo, koska nyt on tuommoisen 40 44 vuotiaista että miehistä 30 prosenttia on lapsettomia. Se on tosi paljon. Ja eikö se ole nimenomaan, että se toive on kuitenkin edelleen se, että olisi lapsia niin ylivoimaisessa suurimmalla osalla? Joo, ja just mainitusta väestöliitosta niin kyselytutkimuksesta, niin se tyypillisen lapsiluvun määrä, mikä toivotaan, on edelleen kaksi. Ihan tavallaan perhekoko niin edelleen tyypillisin perhekoko on vielä neljä tuota, suomalaisessa yhteiskunnassa, mutta näistä syistä johtuen se ei toteudu. Ja, ja mä oletan näin, että jos noin, noin 40 miehistä 30 prosenttia on lapsettomia, niin siinä on kyllä merkittävä osa, jotka on niin kuin ei, ei oman halunsa vuoksi. Ja sitten kun se nousee sitten se lapsettomien määrä peruskoulutuksen peruskoulut varassa olevilla, että se on sitten lähinnä kolmanneksi ruokkaan. Mikä, ra mikä ratkaisuksi, mikä olisi sun ratkaisukeino tai joku, miten me voitaisiin muuttaa olosuhteet parempaan suuntaan? mun, ja kaikkihan on olla osa ratkaisuja, mutta mun mielestä ne nuoret miehet pitäisi saada elämään kiinni. Ja se ensimmäinen elämän kiinni olisi, se, että tota sen peruskoulun jälkeen on mielekäs koulutus, joka tarkoittaisi sitä, että ammatillinen koulutus olisi lähiopetusta, koulumaista to, toimintaa. Siinä olisi sellaiset niin resurssit ja suuntautumista, joka johtaisi aidosti tota, työelämään, oppisopimuskoulutus ja niin edelleen. Nythän meillä on ollut kolme tämmöinen vuoden periodi, jolloin myös peruskoulun varaankin että nuoret miehet ovat saanut töitä, koska nyt on ollut työvoimapula. Kysymys on silloin sitä, että oletko sä kasvanut siihen elämänhallintaan, että sä nyt oot kuudelta siellä töissä tai viideltä tai seitsemältä ja sä käyt siellä jatkuvasti. Sulla ei ole mielenterveysongelmia, sulla ei ole päihdeongelmia, sulla ei ole niin kuin, tavallaan elämänhallinnan ongelmia. Mutta musta niin kuin ammatillinen koulutus, perus, peruskoulutuksen jälkeinen niin oppisopimus ja tämän tyyppiset asiat, niin jos minusta niitä parhaita lääkkeitä saadaan nämä nuoret miehet ikään kuin mukaan elämään. 18 prosenttia kuitenkin jää peruskoulututkinnon varaan, me puhutaan isoista ryhmästä. Mites tää, mutta mitä olet mieltä tästä toisen asteen oppivallisuusuudistuksesta, mikä nyt tuli? Et sehän on ehkä askel johonkin suuntaan, että ainakin sitten kaikki kävisi sen toisen asteen Jälleen kerran pitää sanoa, kun en, en ole koulutuksen ekspertti, että nyt puhutaan aina, kun vähän niin kuin amatori puhuu, mutta tarkoitus on varmaan juuri se oikea, että saadaan se tuota, kaikki mukaan. Mutta sitten se kysymys sitten tietenkin on, että, että kun itse muistan koulusaikaa, niin semmoinen tyhjä vuosi ei auta ketään. Että olisiko se kuitenkin niin, että se vetovoima siihen niin kuin, käytännön koulutukseen, ainakin osalle poista, olisi tärkeää kuin se, että sulla on ikään kuin pakotettua, ei mihinkään johtavaa koulutusta. Mutta tota, nyt mä puhun asiasta, josta mä tiedän niin paljon vähän, että pitää olla vähän varovainen. Joo, joo, ymmärrän, ymmärrän hyvin. Mutta joo, kyllä toi on niinku just mun mielestä tosi haastava, tai niinku kokonaisuudessaan toi vyyhti on tosi haastava, koska just niinku vaikea nähdä, että sitä voisi hirveästi myöskään jotenkin ylhäältä päin ohjata, että et niin tuommoinen niin lisääntyminen ja pariutuminen ja tuommoiset teemat on kuitenkin meidän yhteiskunnassa niin tavallaan vahvasti siellä niin kuin yks, niin kuin yksilön valintojen, tai se luetaan semmoiseksi asiaksi, että niin yksilö saa itse valita ja siihen ei ole niin kuin ylhäältä päin koskemista ja varmaan niin kuin hyvä näin, mutta tietenkin jos sitten taas isossa kuvassa meillä on tilanne, missä se johtaa siihen, että vaikka 30 prosenttia on lapsettomia, joista suurin osa ehkä niin tahtomattaan, niin kyllähän se sitten on, on niinku yhteiskunnan tasoinen myös ongelma. Että. Joo. Ja, ja kun silloin kun se näkee, että siinä on tietyt sosiaaliekonominen, tietyt perussyyt, mikä johtaa siihen, josta näkee, että tuota, miksi joutaa sellaiseen tilanteeseen, niin sitä kautta ratkaisemme. Se on ihan turhaa mennä sanomaan tämän sukupolven nuorelle, että synnyttäkää lapset aikaisemmin ja menkää me pitkäaikaisen parisuhteeseen aikaisemmin. Se on hukkaa tuo aika ja todennäköinen vaikutus on, olisi jotain niin miinusmerkkinen. Jep, jep. No mi miten tämä maahanmuutto, että se on sitten tämä toinen, toinen iso kysymys, tai, tai, oikeastaan toinen tapa, millä pystyy sitä väestöpyramidia ikään kuin muokkaamaan, että syntyvyys ja kuolleisuus, mutta sitten on tämä niin kuin maahanmuutto. Niin miten, miten, siihen pitäisi suhtautua? Sekin keskustelu on tietenkin hirveän niin kuin polarisoivaa ja, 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 se on niin kuin Oikeastaan kat maahanmuutta, kattaa hirveästi eri, erilaisia maahanmuuton lajeja myöskin, mutta miten sä suhtaudut tähän maahanmuuttokysymykseen nyt ehkä tämän niin kuin väestön kehityksen näkökulmasta? Se on juuri niin kuin sä sanot, että kun me puhutaan maahanmuutosta, niin, niin se on liian niin kuin kattotermi, kun alkaa katsoa, että mistä siinä niin kuin faktisesti puhutaan. Että sen saman termin aikana on äh, tuota pakolaisleiritä tuleva, perheet... Äh, äh, tai sitten ää, länsimaista professoriksi tuleva kolmeksi vuoksi Suomessa työtä tekevä henkilö. Eli, eli siellä niin kuin variaatioita ja tarinoita kyllä löytyy. Ää, jos katsotaan länsimaita, niin kaikissa maissa työvoimaa täydennetään maahanmuutolla. Ja Suomen erikoisuus on lähinnä sitä, että me oltiin pitkään niin köyhiä, että täältä lähdettiin eikä tänne tultu. Suomalaiset lähti vielä 70-luvulla täältä töihin Ruotsiin. Tänä päivänä meillä tulee tuota aika tyypillisen määrän verran porukkaa per vuosi, mitä suhteita meidän, niin kuin, yh, tuota, meidän väestöön ja yhteiskuntamme kokoon. Ja me poiketaan lähinnä vain siitä, että meidän historiamme on se aika nuori, joka tarkoittaa sitä, että verrattuna meidän verokkiryhmiin, niin meillä on ulkomailla syntyneitä niin kuin suhteellisesti aika vähän, 8 prosenttia väestöstä. Ruotsi, joka taas sitten on meidän viiteryhmässä aika korkealla, niin silloin on lappuutaan noin 20 prosentista. Ja muut pohjoismaat menee sinne väliin. Tällä hetkellä se maahanmuutto on muuttumassa. 30 prosenttia ulkomailla syntyneistä tai heidän lapsistaan niin on tulleet naapurimaista. Eli tuota Venäjä kautta neuvosto, entinen neuvostoliitto tai virosta. Ja Venäjän raja voi olla nyt jonkun aikaa käytännössä kiinni. Ja sitten Viro yhteiskuntana pieni kansakunta, mutta luovuttanut Suomelle paljon hyviä työntekijöitä, niin on kuitenkin nyt edistynyt niin paljon, että se elintarso ero pienenee vauhdilla. Ja se ei enää ole luonteva että maahanmuutto on lähde Suomelle. Varmaan virtoja kumminkin puoli on. Eli se isoimmat niin maahanmuuton lähteet niin todennäköisesti on meillä ehtymässä toistaiseksi – ja nyt meille, meille muuttajat tulee muualta. Meillä on kaksi tuota, iso lähdettä. Meille työvoimaperäistä maahanmuuttoa tulee kaukaa, lähtökohtaisesti Aasian maista. Ne on aika fokusoituneita, niitä rekrytoidaan tietoisesti tuota, maahan. He ovat sellaisia, jotka tulevat helposti tiettyyn tehtäviin, ja suuri osa heistä ei tule pysyvästi Suomeen. Voidaan siitä keskustella enemmän ja sitten meillä on historiallisen suuri pakolaisaalto. Eli meillä on ukrainalaisia tällä hetkellä noin 45 000 Suomessa, joka panee heidät ryhmänä tuommoisen virolaisten luokkaan. Suurimpana on vain sitten ikään kuin Venäjällä tai Neuvostoliitossa syntyneitä. Ja mahdollisesti tulee vielä merkittävästi lisää. Ja suomalaisen yhteiskunnan kannalta tulee olemaan erittäin iso kysymys – että mitä näille ukrainalaisille Suomessa yhteiskunnassa tap tapahtuu? Öö, ovatko he tänne jäämässä miltä osin vai, vai eivät? Eli tota, yksi ehkä viesti mulla on, että se maahanmuuton lähteet, mistä tulee, että meille ihmiset ja millä motivaatiolla, niin on nyt sitten juuri nyt muuttumassa. Joo ja Ukrainan kohdalla voi sanoa, että tai jos ja kun sitten on nämä maahanmuuton ehkä haasteelliset puolet, niin voi miettiä, että yksi semmoinen on, että mitä ikään kuin kaukaisemmasta kulttuurista tuut, niin sitä niin kuin enemmän joutuu tehdä töitä sen eteen, että sopeutuu sitten suomalaisen kulttuuriin, mikä voi ajatella, että se on ihan niin kuin loogista, että Virosta on helpompi sopeutua suomalaiseen kulttuuriin kuin vaikka jostain Filippiineltä. Niin kuin, ja sitten voi ehkä ajatella, että Ukraina on ehkä sitten jossain tuossa välissä niin kuin, niin kuin sen, sen, suhteen, että kuinka helppo ihmistä ikään kuin integroitu tänne, tänne tota, Suomeen. No sitten, mitä Suomessa sitten käytännössä nyt pitäisi tehdä näiden ukrainalaisten suhteen? Että varmaan no ukrainalaisista moni ehkä sitten kuitenkin ajattelee, että he haluavat palata Ukrainaan, kun, kun, sota sitten siellä päättyy aikanaan. Niin, miten, miten, meidän tulisi nyt sitten niin suhtautua tähän ukrainalaisten väestöön täällä? No ensinnäkin lähtökohta varmaan on hyvä, että suomalaiset on syvällisesti ymmärtäneet sen tilanteen, mistä ukrainalaiset tänne tulee. eli, eli vastaanottohan on ollut positiivinen suomalaisessa yhteiskunnassa. Ja tällä hetkellä tietenkin se on hyvin poikkeava ryhmä verrattuna edellisiin pakolaisaaltoihin, koska miehet on rintamalla. Joka tarkoittaa sitten sitä, että se on naisvoittoneja ja lapsia. Ja tällä hetkellä tämä ryhmä on tullut aika vastikää tänne ja se integroituu parhaillaan Suomeen, joka tarkoittaa sitä, että lapset ovat menneet koulutukseen ja näyttää siltä, että lapset ovat se, jotka ensimmäisenä oppivat kielen. Äideillä, puolisoilla täällä, niin tuota, sopeutuminen matkan varrella, lastenhoito, ja varmaankin myös niin, että osittain käydään vielä Ukrainassa ajoittain. Ainakin osa, osa näyttää tuota käyvän. Ja integroituminen työelämään on vielä lähtenyt vasta liikkeelle. Se, mikä siellä näyttää olevan niin kuin haasti, on kielitaito. Eli tuota, se on selvää, että ukrainalaisista, lähtökohtaisesti Suomea valmiiksi, mutta sitten kun isolta työnantajalta haastattelee tavallaan, kuinka paljon ukrainalaisia on otettu työelämään, niitä löytyy sieltä, että on täältä, mutta se ei ole vielä massiivista, joka osittain voi selittää tuo ilmiö tuore, lapset täällä, mutta myös kielitaito on yksi haaste. Eli, eli, jos nämä ukrainalaiset tai halutaan integroitumaan meidän työelämään, niin tietenkin pitää olla ikään kuin lastenhoito, koulunkäynti, mutta myös sitten kielitaito kysymys. Sitten tulee se hetki, joka toivon mukaan tulisi pian, mutta me emme tiedä milloin se tulee, on, että Ukrainassa on rauha ja sinne pystytään palaamaan. Ja jos mä katson niin kuin historiallisia esimerkkejä, niin olisi aika luontevaa, että suuri osa näistä perheistä haluaisi palata rakentamaan kotimaatansa uudestaan, mutta jos mä katson, mitä tapahtui ensin siis Palkkanin sodassa, niin kyllä se kävi niin, että siitä kuitenkin tuli palkkanisodasta tuota sodasta lähteneillä tuota, ryhmillä merkittävät maahanmuuttajaryhmät Keski-Eurooppaan, joka sitten aika nopeasti sekoittui työperäiseen maahanmuuttoon. Eli, eli sellainen niin kuin pysyvä äh, yhteisö kuitenkin sitten, sitten jäi vaikkapa Saksaan siitä palkkanisodista. sodista. Ja Ukraina ja Suomen välinen elintasoero on niin suuri, että olisi luontevaa, että osa tänne jollain tavalla jo integroituneista ihmisistä olisi sitten kuitenkin jäämässä. Se potentiaali on olemassa siellä. Ja siinä yhteydessä sitten aika paljon ratkaistaan myös, että millä tavalla se puoliso, joka mahdollisesti pääsee rintamalta, niin saa tulla Suomeen pysyvästi. Siinähän varmaan perheen kannalta ratkaistaan aika paljon. Ja siinä tulee sitten nämä perheiden yhdistämisen rajoitukset ja tulotason vaatimukset sitten vastaan. Että jos on äiti, kaksi lasta ja puoliso ja pelkästään äiti töissä Suomessa, niin riittääkö se tuota, täällä saatot rahat siihen, että meidän nykysäännöksillä puoliso saa tulla pysyvästi Suomeen. Ja miten sitä niin kuin, tavallaan mahdollistetaan, niin siellä tulee varmaan semmoinen niin iso kysymys. Mutta niin kuin mä ehkä palaan siihen perusteemaan, että tämä määrä on niin suuri. Se on historiallisen suuri hyvin nopeasti tullut. Ja, että tota, isosta kysymystä tässä tulee Ja varsinkin jos talven aikana vielä ukrainalaisten määrä tästä vielä kasvaa, niin kyllä ainakin osa on ennustanut. Joo, tuossa perheyhdistämisestä tulee semmoinen aika haastava kysymys mieleen, just että sitten jos tehdään Suomessa niin kuin säännöksiä, niin kuin ajatella just tätä ukrainalaisten tilannetta, että just tiettyjä tulorajoja tai muita, mitä ne kynnysehdot sitten onkaan, että se ää, näiden niinku na naista, lasten, niin kuin naisten ja lasten ikään kuin sitten se mies saa sieltä Ukrainasta aikanaan tulla tänne, niin sitten se saman säännöksenhän täytyy sitten koskee myös esimerkiksi Syyriasta tulleita miehiä, että he saa mm. sitten myös tuoda sitten sen oman perheensä. Tai mun on Hyvin vaikea kuvitella, että voitaisiin tehdä jotenkin semmoisia säännöksiä, että ukrainalaiset saa, mutta sitten esimerkiksi lähi tulee tulleet ei saa, vaan kyllä sitten ne niin perheyhdistämissäännöt varmaan koskee kaikkia. No varmaan se lähtökohta olisi, en tiedä yksityiskohta, mitä on mahdollista, niin. mutta se juuri näin, että se pakolaiskysymys kuitenkin, se, sieltä tulee se häntä sieltä edellisestä pakolaisaalosta, jonka yhteydessä sääntöjä on tiukennettu. Ja nyt sillä voi olla seuraamuksia itse asiassa, mitä tapahtuu nyt ukrainalaisten kanssa. Jep, ja sitten jos me huomattaisiin vaikka eroa, että on eroa siinä, miten vaikka ukrainalaiset on tänne sopeutunut versus sitten vaikka just jostain Syyriasta tulevat, niin silloin me joudutaan ehkä kuitenkin ottaa niin kuin yksi sääntö, mitä me sovelletaan molempiin. Ja tämä, tämä voi olla ehkä, mistä tulee sitten haasteita, voisin kuvitella niin kuin lähivuosina. Ju juuri näin. Ja, ja mun ammattitaito tai tietoepohja ei riitä siihen sanomaan, että miten se, miten se käytännössä justeraminen niin toimii onko se niin kuin mahdollista suomalaisessa lainsäädännössä. Mutta ehkä se, mitä mä nyt niin kuin alleviivaan tässä, että tämä määrä ukrainalaisia on suuri. Se on aika potentiaalisesti merkittävä ryhmä, u, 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 uusia ulkomaalaisen ulkomaalaistaustaisia ryhmiä. Ja aika ratkaiseva hetki tulee, että mi, mitä niille puolisoille tapahtuu, jos no, sota loppuu ja – Tuota, ja mahdollista tulla pysyvästi Suomeen koko perheellä, niin normaali perhe varmaan alkaa ajattelee. ja jotain tehtyä sinne. Ja kuitenkin yhteen menemistä. Kyllä. No, jos miettii sitten julkistaloutta, niin millainen maahanmuutto niin yleisesti ottaen on hyvää julkiselle taloudelle? Että onko ne just näitä jo kouluttautuneita, mitkä on niin optimaalisia sitten, vai ketkä? No, tässä on nyt sitten, niin kuin, tässä mä viittasin mun... Niin kirjakirjoittaja ja sen opetuksia, niin on sitä, että se maahanmuuttokin on taitolaji. Ja jos ajattelet niin kasvo, julkista sektoria ja eläkejärjestelmää. Tässä on ehkä sellainen asia, että ää, pakolaiset jäävät todennäköisemmin pysyvästi maahamme. Ja elintasojen on suuria, valtavan suuria osittain. Ää, voi olla, että sulle ei ole mahdollisuutta päästä takaisin Tuota, turvallisesti asumaan sinne lähtömaaseen, siellä on joku kriisi. Mutta tie suomalaisen hyvinvointimarkkinoiden työmarkkinoilla on pitkä, eli työllisyysasteet jäävät helposti alaseksi. Suomessa on vielä jollain tavalla, että erityisesti viimeisten pakolaisaaltojen naiset ovat osallistuneet erityisen heikosti suomalaisen työmarkkinoille. Työllisyysasteet on puolet sitä, mitä Ruotsissa. Ja se vaikutus sitä kautta ikään kuin talouteen meinaa jäädä pieneksi. Sitten tietenkin työperäiset maahanmuutot, joissa tullaan suoraan töihin, niin se vaikutus on tuota korkeampi ja positiivisempi. Se on myös vaikutusta talouskasvuun. Mutta siellä sitten kuitenkin sitten väestörakenteen kannalta se rajoite on, että aika moni näistä tulee tosiaan keikalle. Eli mitä tuo tarkoittaa siis? Se tarkoittaa sitä, että vähemmistö jää pysyvästi maahamme. Ja sitä voi kuvitella, että se, voi tar se tarkoittaa sitä filippiniläistä sairaanhoitajaa, mutta se tarkoittaa sitä ää, Saksasta tulevaa professoria. Ja kun mä katson ruotsalaisia tutkimuksia, että mitä tässä nyt tapahtuu näille tuota, maahanmuuttajille, työperäisille maahanmuuttajille, niin yhdessä hyvässä ruotsalaisessa tutkimuksessa aika hyvin mun mielestä sitä, että EUn ulkopuoliset työperäiset maahanmuuttajista 50 prosenttia oli poistunut maasta kolme vuoden jälkeen. Eli, eli e, sillä on niin positiivisia vaikutuksia, että meillä rattaat pyörivät, palvelut ovat toiminnassa, meillä on osaajia teollisuudessa ja tutkimuksia ja niin poispäin. Mutta sen vaikutus väestörakenteeseen pitkäaikavälin kasvuun on kuitenkin piene, pienempi sen takia, että nämä ihmiset ei niin kuin lähtökohtaisesti ee, selvästi alle puolet ja jossakin tapauksessa aika pieni osa itse asiassa jää pysyvästi maahan. Eli tai ehkä niin asiat että siinä maahanmuutossa on monta tarinaa ja osa tarinaa ja sitten tämmöisenä niin yksittäisenä, että nyt vaan maahanmuuttoa päälle, niin kaikki ongelmat ratkaisisi, niin sitä ollaan kuitenkin niin aika kaukana todellisuudessa. Mä uskon, että maahanmuutto tulee olemaan jatkossakin meillä niin elimellinen osa työmarkkinoita, se kuuluu teollisuusmaiden ikään kuin normaaliin elämään. Sitä tullaan tarvitsemaan tietyllä sektorilla kipeästi, mutta ei se ole mikään niin kuin ihmelääke, joka nopeasti ratkaisisi meidän ongelmia. Joo, onko se muuten, että jos on työperäinen maahanmuuttaja, niin tarkoittaako se automaattisesti, että on julkista taloudella positiivinen? Mun käsittääkseni ainakin perussuomalaiset usein esittää sellaista niin kuin argumenttia, että jos on matalapalkkainen – työperäinen maahanmuuttaja, niin se ei olisi niinku julkisella tarjolla itse asiassa hyvä juttu, mutta mikä niin kuin No siinä on, musta nyt kaksi tasoa. Yksi taso on sitten se, että kun mä katsoin vaikka IMFn yhteenvetotutkimuksessa, tutkimuksessa, niin yleensä työperäinen maahanmuutto on niin kuin ajatella, että se isossa kuvassa tukee talouskasvua. Missä se raja menee ikään kuin eri ryhmistä, niin sitä mä en osaa kommentoida. Tota, mutta se tulee. Sitten toinen asia on, että me voi olla, että me ollaan muuttumassa siihen su tyypilliseen teollisuus-hyvätasoiseen elintason länsimaahan, että ei vaan tietyt toiminnot ei toimi. Ei sillä ole vaihtoehtoa. Ja, ja, ja mu nykyinen tavallaan terveydenhuollon kriisi, se ei, sitä ei ratkaista maahanmuutolla. Se on monipuolisempi ongelma, eikä sitä voida ratkaista pelkästään maahanmuutolla. Mutta se antaa vähän niin esimakua siitä jossa niin kuin keihän on koska ne suuren ikäluokan ne ihmiset, jotka on nyt eläkkeellä, niin ovat nyt aika pian siirtymässä tilanteeseen, jossa merkittävä osa heistä tarvitsee ympärivuorokautista hoivaa. Joka tarkoittaa, että jos sulla on tänä päivänä lähihoitajapula, joka on itse asiassa erittäin suuri ammattikunta, niin ihan vain tilastollisesti, jos katsoo ikäruokkia, niin meillä on kohta semmoinen kolmanneksen kasvu siinä tarpeessa. Aivan. Ja kun sitä mietit nyt, että se on tulossa tuossa ja meillä on tämmöinen niinku ongelmatiikka jo nyt käsissä ja patsien kolmanneksen kasvun, niin mun johtopäätös on, että se on ihan selvä, että tässä tullaan rekrytoimaan paljonkin lähihoitajia vastaavia töitä ulkomailta ja tietenkin tehdä monta muutakin asiaa. Niin joo, kyllä tuosta jo sen, että koska eihän se niinkään voi mennä, että sitten nuorista ikäluokista niin kun vaikka 20 prosenttia kaikista koulutettaisiin pelkästään lähihoitajaksi, koska kyllähän me tarvitaan sitten, tai halutaan myös niitä niin kuin korkeakoulutettuja, niin kuin itse näistä suomalaisista nuorista myös niin kuin riittävä osa, että ei se tosta niin kuin ehkä tajuan kyllä sen niin kuin dynamiikan. Että kyllä, ja, se, ja tota noin, mun käsitys on, että 18 prosenttia ammatillista koulutusta on jo nyt lähihoitajakoulutusta. Että Eli viidesosa jo. niin ammatillisesta on jo, joo. Niin Se kertoo sinulle, että, että ammatillista koulutusta saavia ikäluokkia, totta kai siellä on siis niin kuin vanhempana koulutuksen mennä, että se ei ole niin suoraviivasta, mutta, mutta e, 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 eihän siinä niin kuin sitä prosenttia todennäköisesti nyt voida mikään kolmanneksi nostaa. Eli tota, se kuvastaa sitä. Siellä on muitakin asioita, toimenkuvat ja vaatimukset ja, tota, ja tota, työjärjestelyt. Mut, mutta niin tai näin, tyypillisessä – Tuota, länsimaassa niin on tiettyjä ammatteja, joissa maahanmuuttajien rooli on keskeinen. Toinen on terveydenhuollossa lääkärit. Lääkäri on tyypillinen maahanmuuttaja ammatti teollisuusmaissa. Jep. Suomessa tosin taidetaan ihan kohtuullisen hyvin kouluttaa lääkäreitä, ainakin mun tiedon mukaan niitä on ihan. Joo, mutta koulutetaan ihan tyypillisesti tuota Norjassa 40 prosenttia lääkäreistä on saanut koulutuksessa ulkomailla. Joko niitä norjalaiset on lähtenyt hakemaan sen koulutuksen ulkomailla tai se on tulleet. Ja Ruotsissa on noin kaksi kertaa enemmän ulkomaalastaustaisia lääkäreitä kuin meillä. Ja tota, miksi mä sen vain sanon, että jos meidän niin kuin elintasomme nousee mennään niin kuin seurataan tuota, muiden poismaiden esimerkkejä, niin sä näet sen tarinan, mitä kohti me ollaan menossa. Se ei saa sitten tulla yllätyksenä meillä – kymmenen vuoden päästä, että oho, että miten tässä nyt oli, että meillä pitäisi yhtäkkiä saada lääkäreitä tuolta. Sehän tulee olemaan vaikeampi kuin lähihoitajat, koska tämä suomalainen yhteiskunta on rakentanut putket lähihoitajien ikään kuin maahantuontiin, mutta se ei ole rakentanut vastavia putkia lääkäreille eikä sairaanhoitajille, jolloin jos me vähänkään seurataan tuota muiden maiden esimerkkejä, niin lääkäristä tulee selvästi kymmenen vuoden päästä isopula. Aivan, aivan. Ja sitten tuosta on myös noin hoitoalat on hyvä esimerkki, koska varsinkin kun lähihoitaja musta tuntuu on semmoinen, mitä me, vaikka siis puhutaan tästä työn tulevaisuudessa, miten työelämä muuttuu, niin voisin kuvitella, että lähihoitaja on esimerkiksi semmoinen, mitä me ei haluta automatisoida. Niin kuin, että me halutaan, että siellä on niiden meidän tota, jäkkäiden ihmisten kanssa sitä oikeasti joku ihminen aika pitkään, voisin kuvitella. Että... Niin musta on ironista, kun meillä oli tämmöinen niin huoli, että automatisaatio, digitalisaatio vie meiltä työpaikat. Mihin me päädyttiin? me päädyttiin siihen, että päivystykset on täynnä kuin hoitajia. Niin. Ampulasta ei pääse pisäköin hoitajia. Me niin tosiasiallisesti käännyttiin niin tavallaan ää, ihan, ihan niin toisenlaiseen asian. Ää, ehkä sivupolku tässä on, että pikkusen olen miettinyt sitä, että mitä sitten tapahtuu, jos me ei hoidata tätä asiaa. Niin, no mitä siitä tapahtuu? Niin on musta, että mikä on se, että tavallaan joku tapahan siinä on reagoida. Ja tota, yksi asia on sitä, että mikä on meidän niin hoivasektorin, pohjoismaisen hoivasektorin lupaus. Se se, sen yhteiskunnallisen sopimuksen ydin on, että lapset eivät hoida vanempia. Se on se ydin. Se, sehän ei ole kaikkialla maailma, maailmassa vastaavasti, mutta meillä se on. Niin tuo Me... on tavallaan se pohjoismainen hyvinvointivaltio. -malli. Kyllä. Malli, kyllä. Ja, kyllä. Että, että, meillä on lasten osalta vähän sitä, että meillä on lastenhoito, koulutukset. Ja, ja, meillä myös sitten, että lapset lähtee aika nopeasti pois kodistaan Pohjoismaissa, ne jää kotiin. Mutta siihen kuuluu myös, että, että vanhemmat, lapset eivät hoida vanhempiaan. No, jos tässä ei sitten onnistuta sitä tässä asiassa, niin se painehan tulee sitten lapsille tavalla tai toisella. Ja, se voisi, ja, siinä tullaan sitten siihen suomalaisen hyvinvointivaltion, että siinä on niin kuin myös lupaus tai pohjoismaisen hyvinvointivaltio. Siinä on se ikään kuin sopimus, että kumpikin puoliso voi olla käydä töissä. Jep. Mutta sehän rikkoutuu näissä asioissa. Eli, ja, mutta silloin se tyypillinen hoivakodin ö, asiakas on 24-vuotias muistisairas nainen, joka tarkoittaa, että se on semmoinen 60, joka on se lapsi. Eli, eli mä oletan, että yhteiskunnalliseksi kysymykseksi tulee pikkuhiljaa koko ajan nousee, että miten nämä kuusikymppiset pystyvät tuota, sovittamaan vanhempainhoidon ja työelämän. Siitä tulee ikään kuin semmoinen niin iso teema. Se rajoite on, että kun me eliän pidentämisen myötä, niin me fyysiset sairaudet on pienentyneet, niin entistä suurempi osa meistä on muisti, vanhempana muistisairaita. Ja kun muistisairaus on tarpeeksi pitkälle mennyt, edennyt, niin se on erittäin raskas hoidettava. Sieltä. Eli, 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 sieltä tulee ikään kuin, että kuka voi hoitaa 24 kautta 7 pitkän edellyttä mu muistisairausta. Sitä ei itse pystytä, eli se paine tulee olemaan siellä niin aikaisemmissa vaiheessa, että joka nyt tavallaan se keskustelu on jo täällä, että missä vaiheessa sen akuutin vanhus, tota, hoivan parissa oleva vannus saa sen paikkansa, ja kuka sen hoitaa siinä tilanteessa, kun sitä paikka ei olekaan. Ja se kysymys on olemassa siellä. Ja laita tähän siis koko ajan, kolmanneksen kasvu aika nopeasti. Ja tuosta on vielä sekin niin tota, pullan päällä, että sitten vielä ne 55-60-vuotiaat lapset, jotka, jotka joutuu hoivaan, niin nehän on, jos miettii, että läpi kuin niin ansiot kasvaa keskimäärin, niin ne on juuri johtajia ja ne on ikään kuin oman työuransa siellä huipulla ja periaatteessa semmoisia henkilöitä, jotka pitkälti myös kannattelee tiettyä ainakin toimintoja Suomessa ja varsinkin kun tämmöinen toimistotyö ja ajattelutyö lisääntyy, niin silloinhan saat ikään kuin ura huipulla silloin päälle 50 -vuotia. Joo. Meidän, meidän, asunnot, meidän yhteiskuntarakenteet ei ole rakentaneet sen, verran, sen varaan, että ne hoitaisivat vanhempiaan. Myös suuri maahanmuutto on tapahtunut tässä, että lapset ja vanhemmat voivat olla eri, eri, eri paikoissa. Mutta mä oletan näin, että tämä niin kuin seuraavat seitsemän vuotta, niin tämän, tätä, tähän sopeudutaan joko väkisin tai jollakin tavalla pakko, pakko keksiä, Raina. Yksi mahdollinen ratkaisu on kaupalliset kodinhoitopalvelut. Ympärivuorokautinen hoivapalvelu on niin kallista, että siinä on vaikea rakentaa ikään kuin isoja yksityisiä markkinoita. Mutta ää, kodinhoitomarkkinat vois, voisivat olla se osa ratkaisu. Eli tuota, se, se sellainen niin kaupallisen ratkaisun mahdollisuus, joka tietenkin eriarvoista tasamaikaisesti. Jep, jep. Joo, kyllä tuossa isoja muutoksia tulee olemaan hyvinvointiyhteiskunnalle. Että ei, ei siinä taas niin kuin seuraaville päättäjille ja sekä niin kuin politiikan että myös is, muiden instituutioiden puolella, niin on vaan tehtäviä. Että. Kyllä, tärkeitä päätöksiä edessä. Mutta joo, ää, musta tuntuu, että laitetaan tämä pakettiin. Kiitos rista sulle vierailusta. Kiitoksia. Ja kiitos katselijoille, ja ja pankaa kommentteja, että mitä ajatuksia heräsi. Ja me nähdään sitten seuraavassa jaksossa taas. Moi moi!